Voisi mä heittää nauhoituksenkin päälle, kyllä. Discard Warlockia ja Brugler Rokueta on tämä nauhoite. Joo. Veltä streami itse kestää pidempään kuin tämä nauhoite, mutta no. Se vaan tarkoittaa, että sieltä löytyy toinen video tämän jälkeen. Eikä te olette nähneet sen jo, jos niin käy. Mutta joo, YouTube-puolella siis. Raveneon vastustin, niin hän on druidi. Heitä ei liikaa näkynyt. Se on itse asiassa, jos sä saat niinku kaksi Darkseidella Epraria, niin tai sitten ihan niinku kaksi sukkupusta, tai sitten ihan vaan niinku Darkseidella Epraria, niin ja sukkupuksen, niin mä sanoisin, että siinä kautta ei kohtu hyvä idea niinku discardata discatekillä. Niin toi, niin mitä olin sanomassa. Niin siinä toivois, että saa jotakin tyyli Fist of Firaxus, että saa jonkinlaista kompoa. Se et kyllä ikin kuitenkaan halu niinku vuorolla kaksi pelata Fist of Firaxusiin. Mieluummin silloin, kun on edes chanssi, että siis se on aina 50% chanssi, koska se voi osua vastustaja sankariikin. Mutta toi, jos se osuisi johonkin mielenkiintoisen minionin. Mielenkiintoisen eli jonkin, jonka sä haluat kuolevan. Mutta joo. Huomenna jo tulee sitä Lich Kingia. Mä ajattelin, että mä vaan niinku sillä kato, kun huomenna oli tää keskeytys ja ruokaveni edespäin, niin mä ajattelin, että mä vaan sitten vetän sen yhden niinku striimistä, siis niinku ihan vaan niinku ti sessio. Avataan näin. Joo, okei. Avataan pakko. Ja sitten oikeastaan mennään tittelin mukaan, eli noita kahta dekkiä ajattelin pelata. Tän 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 tän. Wicked Skeleton, niitä ei lukku yks. Grave Sample, niitä ei lukku yks. Spellweaver on umpisukea oikeastaan. Siis se on vaan niinku se druidikootti, paitsi se ei oo druidikootti ja sit se ei aina vastustajalle. Eikä sillä niinku et... Mä jostain... niinku saa biisti! Mä sillä niinku aloin miettiä, että onko niinku neutraali kootti, niinku power creepi, johonkin classic kootti, mut ei. Koska tämä ei ole biisti. Mut joo, se oli... Oliks se oikeesti 6 manaa se moonkini? Ei kai. Se oli 4 mana. Mitä ihmeet sä mietit? Mulla ei täysin väärä muistikuva. Ne sit on ihan umpisuke. No ne mä eihän siinä on se mikäli on... No joka mä ajattelin armoreita oli. Silpeit Champion on kiva. Mut Spellweaver. Se on ihan umpisuke oikeastaan. Jos spellaa melkein plus 2, jee se kuolee. Toki jos se selvii hengessä, niin sä voit ehkä heittää pari tulipalloa, mutta... Eikä muuten. Mä ajattelin, että mä teen näitä vuorotellen näitä dekkiä, kunnes mä sit ehkä heitä kolmannen, mutta toi... Töissä vaakahin kyllä. Meni vaan sekaisin ajatuksessa, niin on sen moonkin. Eikö, ei se edes ole, onko se moonkin vai olkin? Hetkonen. Hyvät vaan, ja katsotaan, olisiko se kuitenkin moonkin. Koska kumpikin toimi. Et soimme moonkin, kyllä. Puolella vaikatti universumissa siis. Joo, siis se oli 4-4-4 ja beasti, ja valmat saa plus 2+2. Right. Se oli aina hyvin random kautta. On edelleen. Ongelmaa sen kanssa. Ja toi aina ennen mikä se toi sanoi toi Iron Hand Sustest. Mutta toi, mä menin ihan täysin sekaisin kaikessa. Eli toi... Niin sit tuli aina enemmän hyöty sun vastustelle oikeastaan, koska druidilla ei ole liikaa niinku direktaa monka spellejä yksinkertaisesti. Mutta jos, Swastbukla, go! Juu, kiitos samoin. Katsotaas. Voisin heittää joku Flame Jokleit tästä kyllä mäkeä. Sen verran mä voin mukata pakkaa kyllä. Eiköhän mulla jotakin parempaa ole. Questi. Jaha, okei. Okay. Mä vannoin mun unohon jotenkin. Aivan. Mä en keksi mitä sillä Nerubianilla tekee. En vieläkään. Jei, Flame Jukla Voloko. Jei. Kukaan ei odota Flame Juklaria. Ei se sinänsä niin suke ole, mut se ei 3-2 sammakkaan parempi. Jolta jatrasle. Joka tekee saman. Näkö tulee useampi ekspansia myöhemmin, mutta kuitenkin. Jonna avaamaan ääntä, niin pahoittelut. No se toki mä heitän mikin muualle, mutta yksi, mä en tiedä kuinka hyvin se mikki muokkaa sen, nappaa sen ja... Se voi siirti kuulostaa ikävältä. Vapaa näin. Kyllä mä pidän ennen Solo Razorit. Mä olen saanut mielestäni riittävän hyvää valoita niistä. Ne on ovat toimineet riittävän hyvin. Tietenkin tämmönen tilanne aika sulkee, mutta hei. Toki, no joo. Sit se vaatii katsotaan, että se säästetään. Valet reikki on todennäköisesti operaation nimi. 1, 2, 3 ja 4. Kyllä, se tulee 4, 5, mikä on ihan mukava statline aina. Parempi kuin 4, 4.
mennyt vasesti kauheasti kaivamaan tuota tonttia tällä hetkellä. Joten hei, koska hänellä on 3 elämää pöydällä. Ja mä en paljon välitä tämän hengestä, se sai valueta jo. Right. Toi on yllättävän suosittu kootti. On se oikeastaan ihan hyvä efekti sinänsä, mutta... Se 2-1, se on se pääongelma. Se on niinku vaan niinku joku Fireblast tai Sepsis tai mun tossa, mutta... No joo. Se itseasiassa ole niin suuri ongelma, mutta kuitenkin. Right, en ole Rokue Questia näihin pitkään aikaan, joten hänellä on varmasti joku juoni. Flame Elementalle itseasiassa oli niin huono idea. Right, okei, okay. Vedetään mekan... Mitä koottia? Obsidian saadi kyllä tavallaan houkuttaa aika varmuun valimaan kunnolla. Hetkinen, mitä hän on pelannut? Ei se lasketa niinku Play 5 Minions, joo. Ei se Flame Elemental... Flame Elementalilla sitä ei lasketa, mutta toi... Mitä mä teen? Se on 5-6. Muistan mä kyllä lähden removalilla liikkeelle. Hän ei saa saada kompoja oikeastaan. Hallucination, ja sitten sieltä vaikka... Blade of Cthulhun Assassination, joka mä saan... Ja 4-4 ruumissa siinä, taas 7. Sikä mä pelaton. Mulla taas Swashbuckler. Joo, ehkä minä omissa sitten. Mut joo. Aivan, tää oli tää fundamentaalinen ongelma. Rokue vastaa, että Rokue, se ei toimi tällä dekillä. Lähinnä, että se ei tule saamaan neitä hirveä petlesynekiä millään. Millä vielä muuta kuin lootusagentilla. Mun äänen ei jotenkin kauhean kuullut tällä hetkellä. Mä en oikein fanita tätä asiaa. Pöytäs tämä. Mä en huomannut muuten toi, että puhelinta pystyy huppista. No, ei oo tullut mitään kommunikaatioa, joten homma toimii. En jo tiedä kuinka pitkään mä striimaan, se riippuu ihan siitä, kuinka paljon meikäläistä huvittaa aikasta. Vastas the Pirate, right. Mä mietin just tota niinku, että toi Flame Elemental, eiks ne ole niitä, mitä saa niinku Igneous Elemental, niin ne 2-1-2 Elemental, niin nehän nimenomaan näitä, et se on ihan semmonen looginen kikka. Right, se on Patches, koska vietävän Patches. Swashbuckleri, Dark Reaperi, niin mä olisin niin Dark Reaperi kausi kyllä. Right, hei tässä Swashbucklerit. Katsotaan mitä koottia saadaan. Tää itse taitoi jäsen aavane. Shift, go! Teet, me osu tuohon. Nyt ei ole hyvä kohdata Shadow Rangerille ja se on huono juttu. Mulla ei mikään kiire niin ratu tota Igneous Elementaalia. Jos se saa ne käteensä, niin se hyötyy joka tapauksessa. No okei. Okay. Hankkiutu eroa molemmista. No niin, ongelma ratkaistu. Problem solved. Pääsin mä saa sen hengiltä, ennen kuin se saa sen kombon. No joo. Totta. Se... Ehkä mun olisi nimenomaan parempi saada se hengiltä, ennen kuin saa sen kombon. Et ehkä mun pitäisi alkaa lyömään Shadow Rangerillä, mutta... Kontrolli. Mä en tiedä toimiko se oikein tällä dekkiä vastaan. Sitä mä aloin miettimään just. Firefly. Mä olen ihan hämmentynyt taas. Anti olla. Mä olen ihan sekaisin sen takia, mä en tiedä mitä mä teen. Okei. Okay. I don't know what I'm doing. Operaatio lyö naamaan. Kuulostaako hyvältä? Riittävän hyvältä. Tirpetle purkleja eli se stasikin. Okei. Okay. Gimme God. Doomerang. Sitä näkee halvemmin. Se on kyllä kootti, jonka mä haluaisin, mutta se on epikki. Ja mun ise nyt alkaa niinku turpa saunat. Ja toi ei ollut se mitä mun edes kuuluu tehdä, mutta hei, never mind. Hänellä on nyt vain 14 helaa. Tossa 8. Tossa 12. Joo. Ellei hän saa jotakin oikeiseksi, niin hän on kuollut. Joo, okei. Okay. Nää meni aivot ihan lukkoon, koska se saa ne joka tapauksessa ne tyypit siitä. No never mind. Hyvin novella kikka siis. No, riittääkö se pelastamaan häntä? Vanish, mitä kuuluu? Voi hyvin, on oikea vastaus. Mitäs mä tein näiden kanssa? Sloritzeria, okei, heitetään ikas Swashbuckler. Koska mä halusin katsoa, mitä se tulee. Mulla olisi pitää pelata Twilight Trackia ensin kyllä. Pelata se ensin, no se on yksi hela, mutta kuitenkin.
Meillä on Sado Reacheri, ja toivotaan, että ei hän nirha minun yhdessä vuorossa, tai jotain muuta vastaavaa. Valitettavasti tuo Creeperillä ei ole kuutta helaa, joten ne on heikko tullut questille. Joo, okei. Okay. Muisin mä oon vahvisi. Mut en mä tiedä, kun mä voin paljon estää sitä. Toki mä olisin voinut alkaa tekemään elämää aikaisemmin. Se on yksi vaihtoehto, mut hei. Hei hei, ei tämä ole pro gameplaytä, tämä on gimmick gameplaytä, kyllä. Teissä vaakahenny ei ole niin gimmick kuitenkaan, mutta... Haa. Minkä meistä mä eteen? Haa. No right. Tää deck on hyvin heikko millia vastaan. Hyvin heikko millia vastaan. No okei. Okay. En usko mahdollisuuksiin yhtäkkiä. Ätä minion, näin niin pitävästi. Ei voi löydä vasta sen naamaa kaksi kertaa. Ainakin siinä on yksi tontti ja siinä on yksi 40, mutta mä en usko, että se riittää pelastamaan. Toisaalta kyllä kore on viismana, mutta toisaalta sieltä tulee pieni sarke. Ainakin kyllä ne neffossa niissä paljon paremmin, mutta joo. En ikinä muista nähneen tota Nico Flame Elemental variaatiota. Mikä siinä se ihan looginen kuitenkin. Nehas. Pretty sure I'm dead. Unless I do something. Mä en tajunnut, että se palaa sun käteen silloin. Mä en tajunnut, että se palaa mun käteeni. Mielenkiintoista. Swastbuklaa, go! Nyt win one nyt leave, no se ihan mielenkiintoinen veto kyllä. 2, 3, ei. 3, okei. Okay. Takripe, go! Ja sitten vanhukunnan net win. Se on 10-10. Tee sille jotakin. Jos hän ei pääse siitä eroon, niin sitten jeppisi aseita, mutta hän kyllä niinku liikutteli kättää sen verran, että... No, sieltä voi tulla vielä tullut mitä, ties mitä possuja. Tai mitä ne piraatteja. Jos mä voitin, niin takohtuu eppistä. Edwin. Kuka olisi odottanut Edwinia? En minä ainakaan, mutta nyt mä kuolen. No okei. Okay. Ja hän sais juuri sen, mitä hän tarvitsi. Right. Ja sitten se tapahtuu vielä kerran. Vii. Yes. Kyllä kyllä, saataisin uudesta. Vielä play. Se oli post nef quest rokue. Mutta joo. Ei kommenttia muuta kuin että väsymys alkaa valtaamaan meikäläisen mieltä, mutta hei, kyllä mä ne jonkin aikaa vielä kuitenkin videolta. Ei se kommentaatio, vaan se gameplay! Ideaalisesti molemmat, mutta hei, hyvä, tietenkin pääasia, että edes on katsottavaa, kuitenkin. Mä en tiedä, minkä teki mun kukkoni yhtäkkiä kauhean limmanen tällä hetkellä. Se ei yhtään hauska. Toi oli vaan, niinku hauska kuunnella, ei tietysti jos teillä kulkee. Mun olisi pitänyt itseasiassa, niinku se yksi kerta kun niinku oikeesti olisi vaan niinku kannattanut varoittaa, niin mä en tehnyt sitä. No nevermind. Liian myöhäistä. Aivan liian myöhäistä. PTV olen yhä hengissä. Okei, okay. Joo, mä hetken aikaa hämmennyt, kun toi tulee Siphon Lifeista tulee just tohon kohtaan, niin mä olisin, what? Mutta Son Gokun vastustajani nimi, ja hän on Warlock. Mutta onko hän Discard Warlock? Ei, petturi. No, kuitenkin. Ja tää on se eeppinen asia. Bye bye, Bloodrive, kultaan. Mä näin sen tulevan. Mä aloitin puhumaan, niinku se ei ehkä tule videolta kai selvästi, mutta mä aloitin ton lauseen siinä kohtaa, kun mä pelasin sukkukusia. Ennen kuin se oli valinnut. Okei, anlaisesta apotekeri ei ole hauska. Mistä operaatin nimi on Lifetap? Ja koitetaan selvitä tästä tilanteesta jotenkin. Laitetaan heidät ottamaan lämää, jos hän haluaa tosta minuista. Se on niinku tavallaan niinku onlaisessa apotekerissä, että se niinku jos haluaa niinku laita vastustaa niinku ottamaan sitä lämmän naamaa sitten. Markka sai nimppi, laske juttu.
No. Ollaan muita kohtaa. Kyllä, Fistan vieraksos. Hyvii. Right. Ei ihan optimaalinen, mutta sain jotakin. Thank you. Joo. Ei se ollu niin kustannusta jokas. Toisaalta siinä on 2 tukkupu, siinä on kuitenkin 4/3. Että ne ei ole ihan olemattomia nekään kuitenkaan. Demonfius, no sitä en ottanut. Haluanko hän minut hengiltä? Mielenkiintoista. Onko hän hänelle sitten jotenkin? Joo, finissata myös meikäläinen. Joo, no ratkaisu ainakin löytyy. I have a solution! Vii! Vii! Onneksi se jäänyt sille viittä helaa. Se sulle oli kiva. Joo, cool Dynamaster. Se eppin, jos sä saat sillä Deathwingin. Ei oikein muuta. Tai no okei, okay, Doomkaan ei vielä parempi. Koska sillä on sarke. Ja hän kuolee. Okei. Okay. Well played. En mä voi vittu ottaa sitä riskiä. Well played. Se meni ihan nätisti. Saatiin ilotiitys sukkuposin 4 lämmästä. En valita ollenkaan. Ja sitten seuraavaksi vuorossa Buklarokue. Kyllä. Mutta tällä kertaa mä muokkaan sitä hiukan. Jees. Se olisi ehkä ihan kohtuullinen idea, koska kai mulla on jotenkin parempaa kuin Flame Nuclear. Enkä mä oikeesti heitin sen takia, koska mulla ei mitään parempaa kuin... Peace and Assassin. Aha, okei. Okay. Cutpurs. Voisiko Cutpurs toimia tässä tekissä? Ei oikeastaan mulla ihan tarveks kattia muutenkin. Ei se yksi mana ole niin oleellinen. Toki mä voisin heittää tähän ne visarat, et... Mulla on kuitenkin jotain... Mä edelleen pidän sitä ideasta niinku, että kaikki on muu oli tuli vastustajata, vaikka se olisikin huono idea, joten mä luisin, mä pysyn sen kanssa. Cutpurs. Saisinko mä mitään niillä irti Cutpursista? Voisinhan teoriassa hyvällä tuurilla, mutta ei niin paljon, koska ei vastaan sitä komboa kuitenkaan ole. Joten ehkä siinä tilanteessa mieluummin reissa pitää olla se ihan vaan koska yksi lämä, mutta Andisti vaan tekee saman, mutta on 3/2. Joo, okei, okay. Jees. Tämähän oli siis se ongelma, aivan. Olisiko sen koodin nimi sittenkin jostakin, jotakin täältä? Olisiko noin Frozen Tronissa mitään jännää? Vaan sen kleikkin, se ei vaan toimi tässä tekissä liian hyvin, ei. Okei. Okay. Jos mä käytäisin jotenkin priiskeleses kattavit. Kyllä mun täytyy joskus craftata ne, mutta kun mä haluan eka sen mikäli on Unkor Warlock Legendarin. Kyllä se, joka on nimenomaan, ei questi, koska mulla on se jo, vaan se, tyyppi. Äidyskatkos. Se, sillä oli joku hankala nimi, eikö se ollutkin? No ne mä mainin silleen paljon merkitystä, paitsi... Mä en tiedä, mitä mä edelleenkään teen tämän kaksimana kanssa. Sen toisilla syy, minkä takia mä heitin Flame Jokerin sittenkin. Flame Jokerin yksi sama random kohteeseen, se on 2/3. Niosti 3/2, mä en saa... Itte asiassa autopaapeja. Jos se on vaan niinku tämmönen yksi random tyyppi, niin on autopaapeja parempi, koska mä voin ehkä saada sitä pukosta jo iloa irti, ja mulla on nopea siinä saada. Muistettu, logiikka ei toimi noin, mutta toi... Mitä muutakaan mä... Ei se edes se ole, se on yksi minioni. Mä en voisi mitään muuta haluu lähteä säätämään täältä. Hei, never mind. Okei, okay, se ei ole sen ajan arvoista. Right, no nyt se on sitten autoparper, eikä Flame Jugler. Hauska juttu. Loppukädessä mä kuitenkin käytän sitä Obsidian saada enemmäkseen... Tai mieluummin vastustajan naaman lyömiseen, koska siinä käy... Kun yleensä kun mä saan Obsidian Saadin pelattua tällä tekillä, niin mä olen ottanut sen verran lämää naamma, niin mä en välttämättä halua edää treidata sillä, mutta toi... Ja tavallaan tää kohtaa se, että hei, heitän lisää hiiliä tähän dekkiin, mutta kun mä voin saada senkin vastustajalta, joka on sillä niinku, että... Niin. Mä teen tästä kimikin. Tää voisi olla hyväkin dekki, mutta... Luona queer. Mutta minä teen sitten suboptimaalisen. Right, Peacent Assassin ei ole hyvä vuorolla 2, se on ihan hauska muuten kyllä. Mitä tän halusin Essen, ehkä mä saada sieltä 2 melkoottia tai jotain vastaava. Katsotaan. Miten käy, sillä ainakin on koini, joten me voidaan saada tai creeperia joissa. Tietenkin aina ongelma Shadow of Pain, mutta se on aina ongelma. Halusin Essen, go! Joo, aivan eikä duplikettiä, mä siis on tosta mitään iloa irti.
Entum vai Mind Control. Valitaan Entum. Mieluummin. Se voi pelata varhaisemmin ja mä voin menettää sen potkotrolli kuitenkin. Se ero on sillä tavalla, että mä saan sen omalla puolella, niin se ei pitää. Siinä sitten onkin. Toisista priisti tykkää kattaa välillä semmosia kauheita buffeja minioneihin, joten se voi siinä mielessä olla. Koinetaan Shadow Ranger. En mä vaan heitä sitä tota päin. Mutta toi, katsotaan miten käy. Katsotaan nimenomaan, että onko hänellä jotakin keino päästä eroon siitä Shadow Ragerista. Mä vaan mietin, että onko se paljon vaihtoehtoja. Mä haluaisin jotain potpasenssiä, mutta toi... Vielä mä vaan joudun silti heittää sitä tapain, koska se niinku yks, kaikki pelit yks mä haluamme, on silti hyvä. Hänellä on vaan toinen tollanne. Just. Right. No nyt... Mind Control olisi ihan mukava, jos pystyis pelaamaan se. Mitä tämä on? Oh no. Odottaa Anttia. Se hidastaa sua ehkä toivottavasti. Goddammit! Mulla ei oo mitään removalia tässä nekissä. Ja nyt sillä on 4 attackia, että niinku edes priisi removali on. No no! No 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 no. No, 9. Swatspugla, go! Ainakin se on vain 4 elämää, mutta... Kuitenkin. Prophet Velen ja Archbishop... Archbishop Benedictus. Ihan hauska, jos mä pääsisin pelaamaan heidän mukana. Mä vaan kuollut ennen sitä. Tätä lohti. No hei, 2 vuoden päästä Entum. En mä nähnyt käytä Gatsbyssä Benedictusia. Ei se muuten haittaa, se muuten se on vasta, että no well shit, mutta toi Benedictus oli vähän ongelma. Vaikka mulla ei ollutkin removalia, niin mulla ei ollut tarpeeksi removalia. Mutta on asia näin. Okei, jos mulla ei ollut mitä tahansa removalia, niin mä olisin selvinnyt siitä tilanteesta, koska se ei olisi ikinä selviytynyt niin pitkään. Pelataan toinen täällä, koska toi oli niin olematon. Tykkään näin siitä ajatuksesta, että mä pelaan niitä 2 dekkiä vuorotellen, mutta toisaalta voi että mä vaan luovun siitä ideasta, sekin on mahdollista. Mutta hei. Hänen nimensä on Sephiroth. Se on nimi, joka on vaan sellainen kohtuullinen kiire kuitenkin, joten hänellä on käyntiin hyvä turvallisen kanssa. Tää Gripperi Mäkein odotetaan Shaku. Swashbuckla, okei. Besant Assassin ei ole yhtä kiva maagia vastaan, koska maagilla on Arcane Missiles ja Arcane Blast, I think it is, ja sitten muuta mukavaa. Arcane Explosion. Arcane Blast on se yksi mana spelli, joka tekee 2 elämää ja saa tuplasti voimaa spellpoweista. Aivan. Swashbuckla, go! Mulla on kuitenkin yksi teoriassa 1-2-3, joten ei erinomaista. Että toi... Hallucination, niin se on se hyvä, että jos sä pelat sen vuorolla yksin, niin sä saat sieltä minimaalisella, että sä oot sieltä 2 mana minionia. Tai niinkö sä pystyt... No okei, okay. Discover yleensäkin, sä pystyt ehkä paikkaamaan sun manaköyviäs, mutta toi... Niin ei tietenkään usein miten käy. Sosessa okay. Apprentice, right. Primordial Cliff, go! Sabotage, hänellä ei ole aseita. Otetaan satosta kaikki milloin. Mä pelkään sitä, mikä tulee nyt mun naamani. Eikä mä voin pelata Shadowstrikein ensi vuorolla. Vielä me ehkä pelottavampaan kohteeseen, mutta hei. Vai heitänkö mä Shakun? Ja mä voin pelata Shakun sitten toi Shadowstrikein kyljessä. Kylkeen. Odotan Hallucination. Saatan sieltä Mirror Image. Mä en pidä tästä ideasta kyllä, mutta toi mä en tee sitä tällä vuorolla. Onnesti Huxley, vaikka se kuoleskin, niin me saadaan siitä jotenkin. Katsotaan mitä teen. Mirror Image voi olla... Se on taunttia, ja mulla on Shadow Ranger. Ja mulla on Shaku, joten me voidaan saada potentiaalia siitä. Tai et sillä on potentiaalia.
Ja hänellä ei ole spellejä hakee mielenkiintoista. Lillian Voss. Lillian Voss. Valitettavasti nää liian hyvin. In your hand, if it runs spells from your opponent's class. En mä tiedä. Heitä toi tohon. Kirintoo mage. Niin videosti. Haluanko me pelata Lillian Vossia, koska mä en oo ikin pelannut sitä kunnon. Päässä pelaamaan sitä vielä. En vielä. Satastrikki on liian hyvä. Toi on liian vaarallinen kohti. Aivan liian vaarallinen kohti. Heitä saku, koska mä voin saada sitä spelliin, jonka mä voin korvata Lillian Vossilla. Niin. Se efekti on lähinnä kimikki, koska ei se oikeasti ole niin hirveen hyödyllinen. Toki se idea on siinä, että jos sä saat umpisurkeita spellejä vastustajalta, niin sä voit korvata ne tällä, mutta siihen se sitten jääkin. Joo. Okei. Mä luisin mä heitä mieluummin peisen tässä siinin. Joo. Toki mä olisin voinut hyökätä ensin. Mutta hei, Dark Creeper, go! Hidasta tuota. Tuota ilkimystä. Tässä se juttu, nyt mä en tavallaan halua korvata Miro... Mä en halua korvata Miro-imäkeä tässä kohtaa, koska mulla on Archimage Santu Naidas. Antti sinäkin, kuka ei se otan? Oh, mikä ongelma siinä myös on. Jos sä halvennat niin tätä Ethereum Petlerille, niin sä vaan menetät sen halvennuksen. Jos sä et menetä sitä, niin sit se ei hauska. Sä törän näin mielenkiintoinen efekti, koska se näyttää siitä, kun se bukais. Se ei pitää. Stasiikö? Meinköhän mä sen puukon käytä kuitenkin. Toi tuohon. Ja stasiikö. Joo. Se juttu Lillian Vossissa on, että pelintekijät vaan mä myös ymmärsin sen, että se ei ole niin mahdoton efekti, joten se on 4-4-5. Se on se juttu. Se on erinomainen statline. Se on se paras. Mä en ole eksperti tässä pelissä, mutta mä sanoisin, että se on vaan paras statline, ihan vaan niinku kontrollikannalta. Summit of Yogg-Saron, huh. Mind Games. Ja, mitä kuuluu? How you doing? Se oli tehtävä. Sacrifices must be made. Kyllä, mä en ikinä unohda Ratchet & Clankista sitä. Sacrifices must be made. Joo, mä voisin ihan vaan koska jolloin niin näyttää myös sen jossakin kohtaa. Ihan vaan ettei toi mene ihan olemattomaksi tuo viittaus. Ei, nyt on boss. Ei se tekee jotakin. Demeter Frostcaller. Voi sattua hyvin paljon. Amazing indeed. Tuo oli aika erinomaista vastustajalleni. Obsidian Saadun päivän sana. Lillian Voss, go. No, never mind. Never mind then. Okei, okay, no. Welp. Olis varmaan pitänyt päätä se Antenaida siinä tapauksessa. No, mä, jos olis ollut, niin mä ois päässyt tästä eroon helpommin. Muistin mä kuolen, koska mä oonkin. Jos mä oon ihan henki heveissä, niin mä pelaan Antenaisin ja vaan ollakseni silleen, että hoho, mä sain tämän. Ja se on Fire Blast, right. I learn. Sano sen aina tolle. Häiriintyneesti. Okei, selviänkö tästä tilanteesta? Toistaiseksi kyllä. For Dalaran. Joo, okei. Okay. Nefarian, anna mulle kamaa. Primordia Cliff voi auttaa. Haluanko mä käyttää pukkoa? En oikeastaan. Not really. Käytetään pukkoa! Haluanko mä aspirantista eroa? Toivottavasti en.
Vaporize, milloin viimeksi näette Vaporizen? Ajatko sä Lich Kingin voittaa? Aion, huomenna. Kyllä, huomisessa striimissä. Huomaana hakkaan päätyneesti siihen. Siitä on semmonen niinku teoriassa ideaalisesti yksi hieno setti. Jossa vammaa kestää miljoona vuotta, mutta kuitenkin. Katsotaan miten siinä käy. Ideaalisesti mä vedän sen. Mut se nähdään sitten. Right. Se on nyt sitten kyllä niinkun ongelma oikeastaan, mutta hei mä olen hengissä vielä, se on se pääasia. Primordialle... Mä oon antunut edes. Katsotaanko mä sittenkin muuttaa mieltäni. Se on yksi tämä oikein, if this kills a minion. Okei. Okay. Mä sanoisin, että Antonidas jolo on aika sen. Tietenkin ne on Rokue-hommeleita. Nah. Mä en tiedä, että se Shiv. Ihan hauska juttu. Ui! Tavi ottaa ei tavi ottaa lämänaama. Ja saa sitten kuitenkin spelli. Emme voi antaa näiden selvitä hengissä. Pidän aseen kädessä. Siltä varalta, että tapahtuu ihmeitä. Mulla on tulipalleja, mulla on removalia, mutta vastustajalla on vammaa keinoja nirhata meikäläinen. Meee. Flame cannon, okei. Okay. Mitäs siitä sitten? Jos hän olisi asunut tohon, niin se olisi päässyt nefariin. Aivan. Right. Mä sanoin, että nyt tulee lisää tulipalloja hänen naamansa. Mitä teen? Otte start of jotain. Right. Yksi tulipallo menee tohon. Etenkö mä toi... Uhraan kun mä oon antanut edesin. En mä usko, että se sanaa vasta. Etenkö mä flame lance sen mieluummin? Heitä flame lance tohon. Vii! Otetaan riski. Ja heitetään tää creeperi. Ja sit fairy dragon. Ja lyödään hänen naamansa. Ja siitä vaan, että mä saan toisen obsidian saadin, niin heitetään sekin mekin. Joo, mulla on 7 helaa, mutta mulla on tulipalloja. Oi voi. Nyt ollaan jännän äärellä. Minulla on paljon lämää. Mutta katsotaan kuinka paljon tämän vuoron jälkeen. Tämä on huono juttu. Mantanais, noo! Tavitsisin jotakin, joka takaa hengissä selviytymiseni, mutta sitä ei taida olla tulossa, jos nyt... Tule trekki, go! Tehänpä näin. Heitä tuli palloisen naama. Tumisista mä en pidä. Ei enää niin pelottavia. Näin ainakin toivon. Kaikki tai ei mitään! Mulla on kuitenkin ensi vuorolla jo... Jääkö tästä elämä? Katsotaan. Katsotaan, saako hän... Tulipallo. Tulipallo, mitä muuta? Mä oonkin spelli, joka tekee 6 tai enemmän lämää mun naamani. Pyroblast. Muistin, että voitin. Right. If this kills a minion. Sä voit käyttää sitä sun omia tyyppeissä, mielenkiintoista. Mutta hei, well played. Sanoisin, joo, kyllä. Kukaan ei odota Buglerokue ja sitten toi Antonainos ja... Ja Nefarin. Kyllä. Kyllä. Nättiä, nättiä. Mut joo. Yhden jutun voisin kuitenkin tehdä. Liittyen Lich Kingiin. Katso, että mitä hänelle kuuluu. Miltä se näyttää? En lähde itse matsiin tietenkään, mutta toi... Onko siinä bosseja? Mun se tiimistä näin riittävästi sitä efektiä, että heidän ei taisi. Se on yksi, juu. En klikkele sen enempää, mutta toi, joo, okei. Okay. Lich King with every class. Mä todennäköisesti en aio tehdä tota, se juttu on koko maailman aika. Mutta toi, joo,
Okei, se on yksittäinen bossi. Right. Ja se riippuu klassista, että mikä haaste tulee. Ja yksi pakka. Okei. Okay. No joo. Se ei tavallu tänään, sen verran mä voin sanoa. Voin mä toki yhtä lähteä hakkaasta joka klassilla, se on yksi mahdollisuus, mutta... Se nähdään oikeastaan sitten, mutta toi... Otetaan haskaksen huumaa, kyllä. Vedetään tämä haskaksen huumaa matsi itse asiassa. Joo, okei. Okay. Okei, okay, joo, Antiolla. Koko loppustriimi on näitä kahta klassia, tai näitä kahta toi dekkiä, joten... Jos teitä ei kiinnosta katsoa toi Discard Warlockia tai sitten Pukkerokueta, niin... Voitte lopettaa katsomista sitten. Jee. Yeah. Mutta toi, joo. Tykkään tehdä videoita, jotka mä voin vaihtaa titteliä, tätä ja tätä. Kyllä. Ramses! Vaikka ne videot ei loppukäässä olekaan pääasia, koska ne menee meikäläisen omalle kanavalle, mutta on se enää hauska bonus kuitenkin. Mä nimittäin myös luulisin, että toi meikäläinen voisi kyllä toi... Kyllä mä vetäisin tän nyt 8 asti, se on hyvä päätepiste lopettaa, eli vielä puoli tuntia. Mutta toi mä ajattelin, mä voisin itse asiassa tehdä sitä toi... Dawn of War 2 Let's Playtä myös sinne kanavalle tänäänkin, mutta... Käykää katsomassa, T-Werner, jee! Yeah. Mutta jo. Right, Ramses! Mitä teette? Olette pappi? Okei. Okay. Niinku, lakka ja sacrifice makkisas impi, ja sitten niinku sukkupuolus tai Daxelle parin, siis se on ideaali. Ideaalista. Niinku tän dekki on hyvin kompopohjainen. Mut sit se kuitenkin voi tuhota omat komponsa. Mä sanoisin kyllä aikaisemmin eri muodossa, mutta kuitenkin. No, aikaisemmin, viime jaksossa, mutta kuitenkin, jos joku katsoo YouTubesta. Mikä taitaa olla suurin osa, mutta hei, never mind. Tule, niinku te 10 vuoden päästä. Tai niin, tervehdin tulevaisuuteen, kyllä, näin se menee. Mä en tiedä missä mä sain ton päähäni, mutta mä tain sen. Sukkupus vai taksailee pärjänne. Mietitäänpä. Keskitään traakaat vai 4 elämää? Otetaan minun 4 elämää, koska vastassa on priisti. Mä arvasin, että se tekis ton. Mä arvasin. No ainakaan hän ei not sai klerikkiä, tähän ei hiivesti hyödy siitä, että mä en pysty nirhaamaan tota tällä. Tietenkin hän pelaa sen nyt ja saa siitä sen kootin, mutta ainakin not sai klerikki menehtyisi sukkupusiin. Joo. Blood Rive cooldown. Mä en päässyt pelaamaan sitä tarpeeksi. Se on vaan niin kallis. Ei se vastaavasti, se ei missään nimessä huonossa. Hero Power on oikeastaan se 10 manan arvoinen, mutta silti. Herättää kaikki demonitkin vielä, mutta... Se on, että suorin osa maaseista ei kestä niin pitkään yksinkertaisesti. Okei. Okay. Mietin maksaa niinpin, surullista. Bossin on mä en edes on erinomainen kootti. Kommana kiitos, ei sitten. Treidotan. Koitetaan pitää pöytä puhtaana ja toivotaan, että hän ei hyödy tästä jos pelskosta vaan lessistä. Se on hyvin suuri riski, se on hyvin suuri riski. Reiden element on erinomainen kootti PTV, mutta toi... Niin. Se on melkein niinku Goblins vs. Gnomes balance. Se on niinku se, että se on niinku, okei, okay, se on 2 mana 2-3 ja niinku kaikki spellit on yksi mana less. Okei, okay, ihan kohtu mukava efekti sinänsä ja niinku, mut kuitenkin riittävän balance ja muuta vastaavaa, mutta sitten se on vielä elementaali, suipiiden. Vähän liian pitkä tarina, mutta kuitenkin. Alfind. Eh. Hellhound. No, paljon parempaa. Alfin, go! Kelataan. No joo, vaikka ei Fellhound. Mä pystyn ainakin päättämään sen sitten. Mä ehkä saatan tarvita tontti myöhemmin. No no. No ainakaan se ei ole mä sit. Toisaalta questi. Se niinku mä vaan niinku discard vaalokin, siis niinku toi lakka ja sakurai. Siis se vaan niinku on taustalla. Sä et oikein paljon voi hyötyä siitä, että sä suunnittelet sen ympärillä. On juttu jo. Tää tuli olemaan niin järänkeä. Huhhuh. Oh, faa. Kautta mit. Just se mitä mä en halunnut. Okei. Okay. Tämän tekin heikkous vamaa removali. Sitä ei ole paljon. Sä taatteet minioni. Sä taatteet puot kontrolli tämän tekin kanssa. Aika moni dekki taitteet puot kontrolli, mutta lähinnä, että mulla ei keinoja saa sitä takas muuta kuin Deathwing. Jos mä sen menetän. Ja Hellfire, mutta Hellfire ei voi luottaa, että saa sen. Hmm.
Oma Mikael Skomia. Se olisi toi Discard ja sitten RF Effect. Tai RF Effect Discard, se pitää. Joko sellainen. Et sopis paremmin tähän kimikkiin. Toki voi semmoinen vamma joskus tullakin. Right. Mä oon varmaan pahempakin nähnyt. Entä 3 lämää tohon? Tulee 3 lämää tähän. Ja sit on niin rahaa tämän. Ei mitään sitä. I regret nothing! En kadu mitään! Right. Mulla on niitä Doomkaat. Nyt täytyy toivoa, että he pelaa mitä jäykättävää pelottavaa minionia. En mä halua, että sillä olisi sitä tontti. Eha. Amazing. Joo, Doomguard ja toivotaan Fist of Jaraxxus. Ja se, et se ei osu tohon. Okei. For crying out loud! No, ei. Nyt vaan toivota, että hänellä ei ole sen pelottavampia minioneita. Paljon muutakaan toivoa. Hän saa... No joo, kyllä. Tämä ei mennyt niin kuin sun toivoin. Mä olen myös tyhmä. Mä en tajunnut, että mä kuolin. Uppista. Uppis ja taa. Right. Mä en tiedä, mitä se tapahtui. Jotenkin mä voin menetä kestopisteet jostain syystä. Perus. Okei. Okay. No hei, pelataan paremmalla edekillä seuraavaksi. Tee se vaan kahden. vetä sen kumman 8 asti. Riippuu siitä, onko katsoja. Jos on katsoja, niin mä vetä sen 8 asti. On täällä Sastros kuskus. Joten vedetään 8 asti. Okei. Se on se, siitä ei tarvitse oikeastaan sen enempää miettiä. Shine on hänen nimensä, kyllä. Sopii hänen tyyppiinsä oikeastaan. Hän suorastaan hohtaa. Heitänkö Goblin autopaperin mäkeen? No Obsidian Sadin ainakin. En heitä Goblin autopaperin mäkeen, koska saa 2-3-2. Se on parempi kuin ei mitään. En kuitenkaan. Mulla on sen verran kallistakin kammaa tässä, että ehkä mä en kuitenkaan luota siihen, että mä saan Fairy Dragon, niin okei. Voin mä melkein kyllä luottaa, koska mulla kuitenkin on Halsin Essence Fossbookla Fairy Dragon Messenger Assassin Adesti Huckster. Et oikeastaan... Esimerkiksi ehkä voin ottaa se riski, mutta hei, liian myöstä. 3-2, go! Se on yleisivä statline. Seuraavalla vuorolla mahdollisesti taa Creeper. Tai sitten ihan vaan Brookle. Spot-kontrolli pysyy, no joo. Mä siis sitä Googlea oteta nyt. Kun siihen on vielä tilaisuus. Siinä on Avenge. Sopii hyvin ensi vuorolle, tää Creeper ja Avenge. Avenge! Kyllä. Alkaa ääni lähtemään, se tässä pääongelma on. Mutta hei, kadataan jäs selvittää striimin loppuun asti. Avenge nyt ei ole maailman paras asia, jos sen menee tähän, koska sit se on... En mä tiedä, sit tulee... Sitten tulee 6-3, joka kyllä treidaa suipiten mihitaansa. Tätä rupeaa katsoa sun triimiä, kun toi puheen rauhoittaa ja kuunnella. Voi vaikuttaa se, että meikäläiset alkaa lähteä se ääni. Se voi vaikuttaa siihen ääneen kanssa. Mutta joo. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Vooman ensi vuorolla ei ainakaan sitä näkeistä taakinnissa niinku huono kohtia muutenkin, mutta toi Blessing of Kingsi, okei. Okay. Saadaan ainakin se buffi. Vooman puukotetaan, paitsi että se on 5-2, mikä on ongelma. Ehkä mä vaan heitän toisen taakrippistä päin, jos heitä pesästä saassa siinä, jos se yhtäkin puffaa sitä vielä enemmän. Right, teepä näin. Tehdäänpä näin. Joo. Right, ja sitten ensi vuorosuunnitelma. No vaan mä Emperor Zorissa, jos ei tule mitään muuta syytä pelata, jotain muuta kottia, tai jotain muuta kottia, jonka mä haluaisin pelata. Yes. Yksi mana halvempi Nefarin on yksi mana halvempi Nefarin. Saa aikaisemmin ne kootit. Consecration, au. No, ainakin toi menehtyy prosessissa. Ja tämä jää henkiin. Oikeastaan ainoa, mistä hän pääsi eroon, oli se assassiini. Mikä on silleen, että... Ihan hyvä. Meikäläiselle. Oh no! Flame Nuclear alue! Mä just heitin sen tässä streamissä sen... Tästä teki sitä mäkeen Goblin Autopaapin sijasta. Tai heitin Goblin Autopaapin tämän tilalle. No, siinä ei ole... No hän käytti kyllä konsekraatia, jos hän ei se ollut sulle toisaalta pesit sassin tietenkään, ei pysty taakettaamaan yleensäkään, mutta hei, halvempaa kamaa. Paita päivää!
voin pelata sitten, no olisin voinut pelata, okei. Ainakin ne on halvempia. Mä se siellä niin mä olisin muutenkin saanut eli se Star Seekerin sekassa kuten Collectorin pöydällä ensi vuorolla, mutta katsotaan mitä hänellä on, että mitä ratkaisuja hänellä on tähän ongelmaan. No pussissa on, se on tietysti joku buffi. Ei, toinen sellainen, no, okei. Ainakin on yksi ykkösiä tällä nykyään, eikä kaksi ykkösiä. Sillä kun niillä kaksi ykkösiä, niin niitä oli joka tekis. Heitänkö Sakun? Vai Star Seeker? Stand against Darkness. Stand against Darkness ja Star Seeker. Se missä tavalla toimii. Hän käytti jo yhden konsekraten. Mä voin saada jotakin aikaiseksi näillä. Yksi ykkösillä. Koska mulla on kuitenkin puukko myös. Okei. Okay. Eteenpäin. Toi meille mielenkiintoisesti toi, missä jäseksi pääs. Ootko pelannut tän viikon Brawlin? En ole. Teen sen huomenna. Ei, toi on huono idea. Okei, never mind. Hetkinen. Tekisikö sen tässä streamin loppuun? Se voisi olla yksi. Mä en oikeastaan kattonut sitä kunnolla, vaikka, että mitä siitä tulee. Joten joo. Kyllä, voitais ottaa tämän jälkeen sen. Joo, no, itse ei. Okei. Suunnitelma, virallinen suunnitelma. Tämän jälkeen pelaan yhden matsin Discord Warlockia. Ja sitten toi TC Tave Brawlin, koska mä en oo tehnyt sitä vielä. Joten joo. Ja sitten huomenna tulee vammaan koko striimi on sitten toi Lich Kingia. Mä vammaan kokeilen sitä useammalla klassilla sitten, kun jos se kerran on se jutun juoni. Arhtas olisi ihan hauska kyllä. Mutta hei, nyt saadaan toi Stand Against Darkness valoita, mikä on harvinainen ilmiö. Hyvin harvinainen ilmiö, PTV. Okei. Okay. Amazing! Okei. Okay. Ja sitten Swashbuckler. Ja katsotaan mitä saadaan. Draw Divine Shield Minion from your deck. No ei ole yhtä. Okei, okay, never mind. En muista, että tämä kotti on olemassa. No, hauska juttu. Huomajohto sitten meikäläiselle ei ole sitä. Divine Shield Deck. Se itse asiassa toimii jopa meikäläisen puutteellisilla väillä, jos ei ole Blood Knightia, mutta toi. Ancient Zones, oh no! Horizon Zones, niinkö ihan vakavissa. No, okei. Okay. Hän sai siitä yhden kootin, apua. Tätä näkee hyvin haaveen. Right. Mä oon sillä, kun... No, itse asiassa ei vaan ihan hauska piraattivarjari vastaan, mut kuitenkin. Saatiin sieltä sen minibot, joka on erinomainen kootti PTV. Katsotaas. Haluan kuhurata kaiken Horizon Zonesin. Mulla on tarpeeksi mieltä, mä voin saada se toimimaan. Okei. Okay. Anna mulla kautta... Näkee. Righteous Protector toimii hyvin. Tämä tähän... Shadow Razor, kyllä. Sitten toi, heitetään siedä minipottia ja heitetään vielä Righteous Protector. Ihan vaan siitä vaata, että se puffaa tota siivähän rekuitti jollakin. Toki hän ei puffaisi sitä, koska meikäläisillä on tämä Shadow Razor täällä vaanimassa. Mitä kuuluu, Tyrion? Näytätte olevan ihan hengissä. No hei, mulla puukko. Mä vaan alan lähestymään kuolemaa, se ongelma siinä on. Nefarian, go! Balanin! Ei, mä voin säästää yhden minionin hengen. Right. Muisin mennä tällä mä naamani. Pysinkö maitti, go! Whoop, dead. Right, ja sitten vielä Blessing of Wisdom tähän tyyppi. Noin, ja kootti. Ei, me voidaan selvitä tästä toi Aspringeristä. Tyrion Fortring. Se on absoluuttisesti ehkä... Se on tavallaan OP, mutta tavallaan ei. Se syy, minkä teki se ei OP, on se, että se on paladini. Paladin. Ja se on 8 mana. Mutta joo. Se on silti äärimmäisen hyvä value. Se on se juttu. Howling Command Bugle. Vammaan Bugleen suoralle ja toivotaan, että saataan jonkinlaista hiiliä, koska niinku 5-3 Aspringer on pelottava määrä lämää mun naamani. Toisaalta niin on myös Nefarien hänen naamansa. Jopsin ja saadin vielä kaupan päälle. Ja tietenkin myös minipotti, jossa säilyy hengissä. Itseasiassa minipotti vammaan säilyy todennäköisemmin hengissä kuin Nefarien, joten ehkä kannattaa suunnitella sen mukaan. Kattamit Sylvanas! Screw you! Sylvanas on semmonen kohti niinku, että se on edelleen OP. Vaikka ne neffas sen.
Tämä on vaan hauska asia kyllä niinku on Google-rakuessa. VTV. Toivotaan nää ränkeitä. RNG activate! 50%! Ota lohikäämme, ota lohikäämme, ota lohikäämme! Oh, for crying out loud! Okei. Okay. Silver Blade Champion. Siinä on lifesteal, se ei hauska juttu. Ei tietysti tässä tilanteessa. Right, katsotaas. Obsidian saadi Silver Blade Champion. Siinä on 4 mannesina, 2 mannesina. Okei, okay, pelataan tämä ensin. Ja katsotaan mitä saadaan. No, okei. Okay. Silver Blade Champion on aika mehkootti, mutta hei. Toivotaan tätä painia ja sitten otetaan hiiliä 3. Kyllä. Hengissä olen totta tosiaan, hän vaan mahdollaan katsoa minipelitä. Väitettävästi hän saa siitä kootin. Mutta minulla on UT of the Epon Blade. Okei. Okay. En ole nähnyt tätä kertaakaan pelottavan. Ei, saa hiiliä. Ei, eikö se ei tee elämää siellä. Okei. Okay. The Four Horsemen. Summon a 2-2 Horsemen if you have all 4 destroyed enemy hero. Okei, okay, se on ainakin kimmikki. Mutta tämä on ongelma. Kattaa meitä Ragnaros, sä pilat aina kaiken. Ei, se oli Yther! Kattaa meitä. Se kyllä oli niin, se niinku... Kattaa meitä. Nevermind. Me teidän se tavempraali, katsotaan voitetaanko. Fight for the amusement. Joo, se on niinku siinä niinku, että... Terapeuttista kattoo se striimiä, sitä mukava yskä se on tähän välillä. Fight for the amusement of the emperor, all cuts in your hand have the costs reduced by one at the end of your turn. Amma mikä mulla on mielessäni, Illidan. Mitä kuuluu Illidan? Mä en voida tätä, mutta toi, katsotaan selvittäisikö. All cuts. No. Eläin sanoa tästä standardi. Ei taida olla, mä oikein ne omat. Illidan, tule kätäni. Se niinku et pelaa useampia kohtia sitä tätä Illidan. Katsotaas, kompo toimii myös itse asiassa. Kompossa ei mitään valittamista. Completed cultist. Kombo! Ringleaderit. Annisti valajantit. Okei, mikä siinä? Radiance bladeit. Mikä se on agentit? Sadapen riderit. No, sit voi saa tehdäkin. Tehdään kompodekki. Maskeuttu. Perinteous bladeit täältä tulee. Evisrate tässä on. Gold Blood, okei. Okay. Ilmaisia buffeja, se on ypiten. Lake Scientist, haluanko päältä kattaa sitä? En oikeastaan. Right, ja mitä muuta teemme? No, koitamme vaan voittaa. Assassinate siinä tapauksessa. Assassinate. 105 versekin on olemassa. Mitä muuta haluan? 4 mana, okei. Okay. 4 mana, Lilian Vos. en oikeastaan halua sitä. Vaikka se on kyllä 4-5. Tumblazer, sitten on... olemassa. Anupa Ambusers. Tää on kompetekki, se voi toimia. Okei. Okay. Kokeile, jos mä saadaan se toimimaan. Sitten toi muita 4 mana kootteja olisivat muun muassa... Battlecry, tietenkin ihan hyvä asia. Ei tää Tax Punisheria, vaan ihan vaan Darkoinen Dwarfi. Saadaan toi kompo kootteilla toi treidattua. Ja sitten... Grief Stumbler. Mulla on niitä 3. Oh no. Mulla ei niitä vaan 2. Okei. Okay. Mä voisin heittää Shredderia kaikkiin, mutta en mä viti. En mä viitti kuitenkaan. En mä halua voittaa. En pöydä toista. No niin, mä haluan tietää, että tapahtuuko mitä erityistä, jos mä teen sen. Äärimmäisen halpaa kamaa siis. Sitten toi... Onko mitään muuta, mikä varsinaisesti hyötyi siitä, että mä olen pelannut useampia tyyppiä ennen. Muista, että ei oikeastaan taida olla. Isä removalia, okei, okay, kommana. Katsotaanpas. Fine of nice, sinä sai jotakin. Otetaan Google. Sitten voidaan ottaa 3 mana minionia, ja ainakin 2 kappaletta sitten lisää. Niiden nimet olisivat vaikka... no, keitä he sitten ovatkaan. Saku, mitä kuuluu? Sado Razor, okei, kun etään saada sillä valvota. No sitten vielä 2-4 mana minionia, ja sitten lähdetään sotaan. Ei täysin soitelle, mutta melkein kuitenkin. Kattamit. Lilian Vos, mitä kuuluu? Ja sitten vielä yksi kohti. Tumpilassa. Squidface ja Master of Disguise. Sitten on Pakun Bouncer ja Amat Vahos ja Bans. Ja sitten on... Ancient Shade. No niin, mitä kuuluu Elisa? Noin, okei. Okay. Katsotaan pärjätäänkö. Toivottavasti.
En mä miten minnekään arena halua. Tovenbrali. Me ei se klikata Soul Adventure. Right. Ja tää on todennäköisesti, jos mä voin, tää on joko viimeinen tai toiseksi viimeinen. Korkeintaan 2 matsia pelaan tässä praalissa. Joten jei. Jei. Ei, ei. Vaan jei. Kyllä. Kukkua kutittaa, mutta koitan olla lyskeä sanottaa. Shadows on se, mitä hän tarkoittaa tuolla nimellä. Okei. Okay. Koska lead speak. Onnesti valiant. Yks mana onnesti valiant. Hauska juttu. Milloin minne ollaan mana playet kultist? No niin, combat activate. Se oli vuoron lopussa, eikö ollut? Ahti end of jotain niin pitästi. Ei vuoron alussa, valitettavasti. Ais mitä siinä tapauksessa mä teen. Odotan yhden vuoron. Ne, joo, kyllä. Venäjällaanpa siukan. Muistinko mä tein yhden tätä tyyppiä? Mä en muista. Siinä on Hailfarin. Tätä tulee kombo. Tehdään lämä hänen naamassa, koska ei muutakaan keksi. Mun ei spimua pitää pelata Shadow Rager PTV. Mutta never mind. Liian myöhäistä. Mut sanoisin, että kompadekki on the way to go. Tai is the way to go. Tai enemmänkin, että tää kompadekki hyötyy tästä paljon. Mutta kuitenkin, koska Roku ei, niin joku on vaan parempi vaihtoehto. Vaan sen on mähdes, no. Mä isäin mun loppu muutenkin käsivesi tän pelin kanssa, että joo. Come on! Anna mun teille jotain hauskaa. Ei käytetä Binding Healia vielä. Siinä on itse Emperor toissa, mutta valitettavasti tää on ihan vaan tämmönen taveprale, että ei ole mitään hauskaa, joten Emperor toissa on aika hyödytön siis. Kaltraavi on se, mitä tästä tekistä oikeesti puuttu. Mitä kuuluu aukenai? Goddammit! Right. No, never mind. Ainakin sillä aina sitä 2 attackia. Assassinetti voi tapahtua myöhemmin. Vii! Mä vaan haluan tehdä se, koska jolla. Koska en usko mahdollisuuksiin tällä hetkellä, mutta hei. Kyllä, Assassinatista tuli yksi mennä halvempi, huh. Ja Emperor toissaan kaupataan sprintillä. Mutta hei, ainakin mä saan valuen, paitsi että mun täytyy käyttää puukkukin siihen, mutta never mind. Mulla ainakin mulla riittää mana siihen. Vii! Ja mä saan pelattua ringleaderin sen perään. Go! Go! Ja ringleader! Beat it! Joo, mulla ei oikein paljon kommentoitavaa muuta, että katsotaan mitä se tulee. Free from Emperor, niin pitäisi. Mä vihaan Ragnarosia. Mä ennen mä syösin sitä, mutta siedin sitä, mutta toi nyt pikkuhiljaa alkaa olla sillä niinku, että niinku monen vuoden jälkeen niinku mun Ragnaros-kiitio niin alkaa olla täynnä. Bukli ja Lilian, okei. Okay. Okei, okay, Lilian. Light bomb. Ja no flashi, ainakin se hiili. Ja se ei mitään muuta. Eiköhän light bomb ole operaatiossa tai no menyssä jossakin. Katsotaan miten käy. Ainakin rakennasta voi hyökätä suoraan, se jotakin. Haha. Tää paras juttu on siinä, että Lilia myös säilyy hengissä. Ja sitten vielä flash healataan se, kyllä. Safias, I have! Lilian on hyvin antelias. Epäkuollut, näin, kyllä.
antaa kahden puukon edestä kipua. Vamman jatkaa sitä niin pitkään, että... Ei keksi muitakaan. En mä keksinyt mitä tapa jatkaa sitä vitsiä, joten mä tein siitä häiriintyneen. Mitä kuuluu, Litskin? Litskin. Miksi en vaan voinut antaa sitä sit sen jälkeen, kun sä oot hakannut sen soloadventuren sellaisella me... Takka on tuo offi vamman. Ja sitten toisella läpän raider. Right. Trade! Siitä on päästä vero nyt. Lilian Voss on hauska kootti. Ei se ole niin surkea, jos sä pelaa puukarokuita. Koska sun spelit on niin rannameita, että sä et välttämättä halua säyttää niitä muutenkaan. Mutta joo. Mun äänä nipettää totaalisesti. Sitä ei ehkä huomaa, mutta joo. En oo nähnyt tätäkään tyyppiä yhtään, se mä vaan toikottaa... Muisin, että se on toikottaa, että mä en oo pelannut Knights of the Frozen Thronea, mutta toi... en ole Anduiniakaan nähnyt. No niin vedellisesti. All minions with wife and my attack. Ei ole ollenkaan paha itseasiassa. Ei hassumpi. Let me change your mind. Se on sillä lailla, että jos mä en vedä sitä tavempraalia, niin mä menetän yhden classic pakin. Se on sillä lailla, että jei. Ei edes siellä olisi niin vaan se mitään legendaria, minkä mä haluaisin, että se ei edes ole niin sen avoista edes. Ei ole aikansa arvoista, sitä takana. Sanoa mä edes. Niin mitä josti. Mun se tavalla otti niin jonkun niin jo valmiiksi hyvän dekin ja sitten lähtee kikkailemaan sillä eteenpäin. Divine Spirit, joo, okei. Okay. Luisin, että tästä ei selvitä. Jos mä vasta kaikki aika. Mä kompensoin sen konsiidaksen sillä, että mä otan vielä yhden matsin. Okei. Okay. Yhden matsin. Otetaan vaikka sitten ihan vaan disk. Millä mä... No katsotaan mitäs. Joo, kyllä. Laskaaks se huumaa? Kyllä. Vedetään vielä tämä yksi matsi. Kompensoin, niin kuten sanoin, liian monta kertaa jo. Kompensoin tällä hyvitän. No niin, se sana on mikä mun mielessäni puuttui. Eli toi hyvitän sen, että mä konsidasin just äsken. hyvitän, en mä nyt teille mitään velkaa ole, mutta kuitenkin. Onks tää muuten katsoja edes? On täällä Sastrosa, mitä kuuluu. Mutta joo, jees. Ja tietenkin se yksi ihminen 10 vuoden päästä, joka satunnaisesti kattoo tänne YouTube-hommeleita, mutta hei. Toi nauru kuulosti hermostuneemmalta, kuin sen oli tarkoitus. Toisessa oli vaan niinku huono vitsi, sen takia se nauru toi tommonen. Toidus 59192, sinne hauska nimi. Valitettavasti hän on Hunter, mikä ei ole ikinä hauska asia, mutta hei ainakin mulla on Tiny Night of Evil. Tiny Night of Evil on aika mehkootti, oikeastaan kaikin puolin. Se vaan tuppaa menehtymään ennen kuin sä saisi kunnon discardipuffeja. Kuten tässä tilanteessa, mutta hei, se on parempi kuin mitään. Hunteria vastaan mä en voi ottaa elämää. Joten mä koitan lähinnä hidastaa häntä tässä kohtaa, jos sitten se... Toki mä voisin koittaa kerätä Hellfire-palveluita, mutta jos Hunterin antaa vaan nolla, niin beastipuffit on aika pelottavia PTV. 3 manaa. Okei. Okay. Infest. Right. Milloin viimeksi näytti Infestin? No ei se edes toimi. Et sä taatti siitä, kun kaks... Sulta tuo vaan 2 miljoonia, et sä saat siitä valuen. Se juttu on. No, saat 2 kotti. I am not content with this. Ja mä puhun englantia. Vielä yksi tällä. Tämä on ollut tämä käsi. Mitä tämä on? What is this? huono. Pitäisikö mä heittää Faceless Manipulate viime mäken? Ei, koska mulla ei mitään parempaakaan laittaa sen tilalle. Aivan, se ongelma oli. Voin ehkä kopioida sille jotakin pelottavaa, hyvällä tuurilla. Voisin mä silti keksiä jotain muuta sille, mutta kuitenkin. En vielä. Dysteries on hänen nimensä, tai Dysteries. En mä osaa saksa, kuitenkin. Ei, koini ja maksaa niin pitää nyt ja parempi. Mut jo, tää on takuu varmasti viimeinen, koska mun ääneni ei enää kessä.
Fireblom saat. Okei, okay, tulee tonttia. Right. Tontti voi itse pysäyttää tämän aika pahasti, joten olen huolissani. Tontti voi pysäyttää tämän sijasta, koska tässä ei ole tarpeeksi, tässä ei ole paljon eri muuvaalia muuta kuin Fist of Jaraxxus ja Soulfire, niihin ei voi paljon voi luottaa. Soulfirein kanssa sä kuitenkin meetät sen ja Fist of Jaraxxus, se on niinku Fist of Jaraxxus, se on niinku se joka tapauks 50%. Niinku Fist of Jaraxxus olisi 10 miljoonaa kertaa parempi kohti, jos se ei voista sun vastustajan sankari. Soulfire, okei. Okay. Mutta joo, tietenkin siinä Stop on Castrobot. Okei. Okay. Okay. Eli niinku itse hetsoneet tässä kohtaa silleen, joo, lopeta vaan kaikessa rauhassa. Screw this. So far, go. Et sä voi olla tosissas. Se on niinku se, mulla on vuoron perään käynyt tämän dekin kanssa, joka on erinomaisen hyvä tuuri, tai sitten erinomaisen surkea tuuri. Toi oli just se kohti, mikä mä tarvitsin kaikista näistä. Kaikista näistä tyypeistä. I will never surrender. Joo, mä sit näy se matti, kun mä virallisesti vaan vetän sen ihan loppuun asti, riippumatta siitä, mitä tapahtuu, koska mä konsiilin sen kahdesti, ja just sillä kun mä sanoin, että mä lopetan sen niihin. Mindbreaker on mielenkiintoinen kohti. Mä näkään se, että on lämää. Tietenkin lanaa selkää iltä, en paljon mitä. Okei, sä hiilio. Ainakin mä sen pelattu sen. Jännäkäs ei kuole, ellei se tee jotakin. Liquid membrane, right. Tarvitsee diskata kaksi asiaa, ja se ei tule tapahtumaan, okei. Okay. Diskata oikee kohti! Tosissas! Ykkönemme. No niin, jolo. 33! 40! 25%! Sinne meni Blood River kultaan! Nyt mä niinku alan olemaan niinku liian suolainen, mä voisin jatkaa. Tiedät, minkä mun ainoa toivoni. Ja mä en taida elää niin pitkään. En ollenkaan. Right. Vaikka sai nimpi. Go! Sakkapos! Wee! Nikki mä sain se pöytää. Tää on niinkö se mitä sä haluat diskaa dekillä, mutta kun mä olen kuollut se ongelma. En ihan totaalisti vielä. Siinä on kuuslamaa ja mä olen hengissä, koska Tarlordille jää täkki. Aivan, okei. Okay. No hei, mä olen hengissä vielä. Still alive! Blood Queen Lunat Helva-alue. Se on mielenkiintoinen. Sä sinä niinkö mä en osaa vielä oikein määrittää, kuinka arvokas lifesteal on. Ironhide, okei. Okay. I'm a rap, right. No hei, mulla on Doomguardi. Me voidaan jopa selvitä tästä, se on se eppinen asia. Kolokka crawler, right. Täytyy vaan tehdä asiat oikein. Alufiend. Joo, mä otan mieluummin yhden kootin. Yhden toisen kootin. Questikin tuli. Right, ja mitä sitten tehdään? Toivotaan, että mä en olisi menettänyt portriive kuulenia. Joo, kyllä. Toi tohon, okei. Okay. Wii! Okei. Okay. Se, että silloin kolokke kaaler on niin huono juttu. Mut joo, hei. Fen Creepin. Kyllä tää oli ihan niinku ranun kootteekin vielä kaupavää. Mitä pelataan? Wow! Ainakin me päästään pelaamaan se. Daxoille Prarin, go! Sit kun vielä olisin elossa vielä. Wip! Right. Kaksi impiä, yay!
Joo, mulla alkaa oikeastaan niinku huumoritajukin loppumaan kesken, et se on oikeastaan se kaikkein suurin ongelma. Mutta hei, Sulfuras! Tämä sattu. Se itseasiassa mulla on vaan aika kuollut kyllä. Kanska dead. Siis jos mulla olisi Blood Rave cooldown, niin mulla olisi vielä chanssi. Mutta kun ei, se discardas sen sitten. Ainoa se, mikä tekisi edes on tässä tekissä sen takia, että ehkä mä en menehdy. Automaattinen. I will. Mä olen hengissä vielä. Ja siinä on paljon kohteita Sulfurasille. Jos mä voitan tämän, niin jotakin menee on niinku tapahtunut. Mä ainakin selviin ihan kohtu eeppisesti. Oh no. Pahoittelut tuosta. Well played. Okei. Välillä näin, Potentiaalia oli, mutta se jos mulla ei ollut Blood Rave cooldown, niin mä olin sitten oikeesti, mulla oli ihan kohtuullinen mielessäni ainakin. Ainakin mä väitän itselleni, mulla ei kohtu hyvät chanssi sen kanssa. Mennessä on sitä yhtä voittoa, never mind. No kuitenkin, joo. Huomenna palataan 6:00, toivottavasti niin kauan kun ei ole ketään keksinyt millään muuta tekemistä silloin, mutta toi, joo. 6:00, huomenna, Lich Kingia. Jei. Todennäköisesti vedellään koko streamista, mä en tiedä. Sen näkee sitä oikeastaan, että kuin pitkä mä vetän, mulla on kuitenkin kouluhommiakin valitettavan paljon, mutta se katsotaan sitten huomenna. Yes. Team Werneri, sinne tulee videoita, jei. Sitten tossa syksyllä, toi syyslomalla, joo jossain tossa, milloin se oli? Loikakuussa kai, en mä muista. Niin toi, tämä toiminta lähtee koko miehistön kanssa, eli niiden 6 kuudesta seitsemän ihmisen kanssa lähdetään Insomnia pelitapahtumaan tuonne Poriin, tehtiin niin viime vuonnakin. Ja toi, mä voisin katsoa itse asiassa niinku ihan täysiaikaisesti tätä kameraa, niin toi, sieltä tulee materiaali sieltä Insomniasta ja mahdollisesti jotkut ihmiset siellä sitten voi niinku motivoitua tekemään tätä toimintaa, se nähdään sitten, mutta se on sillä niinku, että meitä on teoreisessa 7 ihmistä, mutta meikäläisellä lähinnä on se motivaatio enää tässä kohtaa, kun vuosi, niinku toimintakin täyttää yhden vuoden tai jotain vastaan, vaikka jotakin senkin kunniaksi pitäisi tehdä, mutta joo. Tuonne Team Werneriin, sinne tulee videoita, sinne voi tulla vaan niitä podcasteja, vaan aika tulee joskus sinne. Mut mä en oikeastaan ole siitä niitä organisoi. Ja Dawn of War, mä oon vaan jatkaa sitä tänä viikonloppuna, mutta tietenkin kukaan ei katso niitä edeltä viikonjaksoja. Terraria, no Terraria, siinä tulee kestämään paljon pidempi aikaa, että siitä tulee mitään, ja mä sanoin sitten, että tämä infotilaisuus on tässä, joten joo. Mori ja Jens.